Joo, meikäläinen, tervetuloa tänne Hunger Gamesien pariin. Me pelaillaan Mindplex yksin tällä kertaa Teammodessa. Ja joo, jos tykkäätte, painakaa peukkoa. Jokainen, joka tykkää, saa oman mekaanisen sormi vähän. Mä en tiedä, mikä on mekaaninen sormi vähän. Mä en tiedä, mikä on sormi vähän. Mä en tiedä, mikä on mekaaninen. Kyllä mä tiedän, mikä on mekaaninen. Siinä vaiheessa oot jo surullinen, jos et tiedä. Mutta niinku, ei silleen, että ihmiset, jotka ei tiedä, on surullisia. Mitä ihmettä mä selitän? How can I beat this? Freaking mad, I guess I'm mad. I'm kinda mad. En ole vihanen, olen hullu. Mut joo. Täältä uuden akseli onko? Nope. Aata mun tiimilään. Prime me bitch. Gold ingot. Koitapa tappaa mua heukseksessa. Ihan varmaan, jos yrität, ei onnistu. Tästä kuitenkin molemmilla laitaisi hit detection samaan aikaan, ja sitten kohta se tulee backstappaa, mut sillä... Fuck you! Kyllä semmonen mikki erää niin... I'm so OP at this game! Mut joo. Tossa on chesti. Nice. Mä en normaalisti edes vastaa, jos mut kysytään kuvaaks, koska niinku en mä yleensä kuvaa. Mä kuvan hyvin pienen osan siitä, mitä mä pelaan päivässä. Joku kuulosti just siltä, että mä pelaan niinku 3 tuntia vuorokaudessa. Vaikka ei oo silleen paljon. 3 vuotta vuorokaudessa. How? Mä vaan selitän jotain, sit mä yritän reagoida sille hauskasti. Okei, en mä oikeesti. Mut näin te varmaan luulette, että tapahtuu. Näin ei tapahdu. Itchena! Wow, you're so damn good. Good fight, good fight, good fight. All after my kill! Tapahtui, mutta se todellakaan ei ole semmonen kiva laki piikki. Mä en halua fightaa tuo, koska sulla tullaan backstappaa ihan kohta. Lol. Ja sieltä se backstappaa tuli. Kohta se on taas sille, come on! Ja miksi mä en halua fightaa sitä niinku äsken? Mä selitin, että siitä tulisi backstappaa. Ei vaan mä haluan, että mun cleanata. Ja siellä, ne ei oo edes fighttaajia. Ne on ihan molemmat suomalaisia henkilöitä. Kumman tappais? Tapaan tän, joka on tässä. Tapettu. Detectionilla. Nope. Come on, tää varmaan oikeesti jatkaa vaan mun braulaamista. Mä vedin just 2 oppaajan turhaa. Älä please. Joo, mä tiedän. No niin. Nyt se ei enää käänny edes. Juttu siitä, että sä haluu vaan braulailla. Koit se kääntyä ja braulaa mut. Huge surprise. Mistä vetä? Joo oikeesti. Ei se siis tuu fight. Tai nyt kyllä saattaa olla fight. Noniin, bravlas. Vitsi. Nyt se juoksee vaan perässä, koska se luulee, että mä oon lovi. Vaikka mä oon kyllä lievästi lovilta. Nyt mitenkään en pysty fightaamaan loviolle. Kyllä mä pystyn nyt fightaamaan teantteri. Kyllä mä pystyn fightaamaan teantteri. Oh god, please lopeta mun bravlaa eläminen. Tää on hyvin jo rasauttelevaa, lievästi sanottuna. Noni. Good fight. Jatka vaan pystyy juosta. Missä sen kamaa? Onks siinä kamoja täällä?
Ahaa, mä tiedän mitä se teki. Mä en itseasiassa tiedä mitä se teki. Mä ajattelin aluksi, että se piilotti ne kaikki kamat. Mutta ei se ollut niin. Mitä vittu? Mitä just tapahtui? Se vaan niinku, se nope. Joo, lol. Suolata hakkaa sit sä oot silleen, mä en halua kuolla. Nope. Jes lähten. Bye, come again. Onneks sun toi raja ei vaan tullu? Sit raja on kuitenkin tos kohta. Tosi varusti sanoo ne. Kohta sä kuolet rajalle. Sharp 2! Oh my god, mä sain just Sharp 2! What? What? Not complaining, I guess. Not freaking complaining. Not at all. Ja golden chestplate mun breaking. Ja tähän just näin chatta kakka. Eikä kakka. Sharp 2 iron miekka. Hui vitsi, nice. Ja sit on vielä rodikin. En mä tuu tätä voittaa, sen mä tiiän, mut niinku... Oh my god, Sharp 2 iron miekka. Todella hyvä. Kautta MSG. The pizza. Sharp 2 e-sports, fuck! Mä tyyppisin sen. Ets. Ets. Jee, mä tapoin kaikki! Jee! Well played! Joo, no mut kiitos, että katsotte ainakaan peukkalaispäispiirrettä. Mä näen tulevaisuudessa. Sieltä se olisikin, ciao.